jotenkin erilainen nyt se toteutus siinä. Joo. Siihen kuuluu yksi reels ja story ja sitten siinä tulee myös arvonta. Mut sit mä lähdin Suomeen just yli pari viikkoa sen jälkeen, että me oltiin tavattu. Ja se vähän niinku vaan jäi kesken. Hello! Ihanaa aurinkoista uutta päivää! Siis mua jännittää tällä hetkellä aika paljon, koska niinku näette, mulla on mun balettikamat päällä. Ne, ketkä on seurannut mua pidempään, tietää, että viime keväänä mä aloin täällä Pariisissa käymään balettitunneilla. Ja sit mulla tuli todella pitkä tauko, kun mä olin kipeänä kesällä ja sit nyt mä oon ollut Suomessa. Ja Suomessa mä en oo jatkanut ja näin. Ja mä olin viime viikolla jo mun ensimmäisellä tunnilla tämän tauon jälkeen. Ja se meni ihan päin helvettiä, koska mun yleiskunto on paska. Mä en tiedä, voiko mä kirjoilla täällä YouTubessa. Mutta mun yleiskunto on erittäin, erittäin huono. Mun lihaskunto on erittäin huono. Mun venyvyys ja liikkuvuus on ihan hyvä, koska mä oon jatkunut venyttelyä sun muuta tässä välissä. Mutta sit myös mä tajusin, että hitto, mä oon unohtanut tässä välissä kaikki termit eri asennoista sun muista. Niin ei vaan se, että mä en niin kun fyysisesti pystynyt tehdä niitä kaikkia juttuja, niin mä en myöskään mentaalisesti pysynyt ollenkaan mukana. Ja se oli aika ahdistavaa. Mutta ei tässä muu auta, kun yrittää vaan silti tsemppaa itteensä jatkaa. Ja mä siis meen noille ihan alkeistunneille, joten en yliarvioi yhtään mun osaamista, koska mä en oikeesti yhtään osaa niin kuin balettia ja näin. Mutta haluaisin osata. Joten sen takia nyt tänään olen varannut uuden tunnin ja toivon, että se menee vähän paremmin ainakin. Kiva, mä olin kattonut, että toi tunti alkaisi puolelta, mutta se onkin vartti yli, joten mä oon myöhässä. Tai en ole myöhässä, mä ehisin ihan hyvin metrolla, mutta mä olisin halunnut kävellä, kun tuolla on hyvä sää. Mutta mä sit varmaan kävelen takaisinpäin. Opettaja, joka on miljoona kertaa kivempi. Ja mä olin tyyli yksi parhaista tällä tunnilla. Ja niin ei tyyli ikinä käy. Ja se johtui tosiaan siitä, että meillä oli tää eri opettaja, niin me tehtiin niin paljon helpompia noita kaikkia kuvioita ja tälleen. Ja ilmeisesti niin kuin muut, jotka on myös aloittelevia, tietää, että kannattaa tulla tän tunneille, jos on ihan aloittelija. Mutta mä olin tosi ylpeä, koska mä muistin lähes kaikki koreografiat, ja sehän on se ongelma, että jos et muista niitä koreografioita, sä et voi keskittyä tekemään niitä liikkeitä kunnolla alusta loppuun, jolloin nilkat ei ojennu, käsi jää koukkuun, käsi menee väärään suuntaan sun muuta, niin tälleen saa eniten irti niistä tunneista, kun sä tiedät, mitä sä teet, jolloin sä voit keskittyä yksityiskohtiin. Mutta okei, tässä on nyt ihan hitaasti ihmisiä joka paikassa. Mä oon nyt kävelemässä kotiin päin, mutta mä ajattelin käydä yhden kukkakaupan kautta ostamassa nyt kukkii, niin katsotaan löytyykö.
Oikeasti nyt mä itken, kattokaa miten kauniin kimpun mä tein. Mä yleensä ostan aina valkoisia kukkia, mutta nyt mä yritän opetella itteeni vähän väreihin, koska kyllähän tää nyt tekee paljon iloisemmaksi, että näkee tällaisen kimpun aamulla, kun kuolin ruusuja. Siis miten voi olla, että tällainen asia tekee ihmisen niin onnelliseksi? Okei, mä tiedän, että on aivan liian iso tähän tilaan tää kimppu. Mä ajattelin ensin, että mä laitan sen ruokapöydälle, mutta oikeasti tässä nurkkauksessa on kaunein valo. Tässä asunnossa mä oon eniten tässä huoneessa, mä istun koko ajan tässä nurkassa, niin mä haluan nähdä nämä kukat, kun nämä maksaa kuitenkin 55 euroa, niin mun mielestä noin väritkään ei sovi yhtä hyvin nyt tähän näin. Ja sit kun tänne ei oikeasti tule ikinä mitään valoa, siis kello on nyt tyyli 2 päivällä ja täällä on näin pimeätä, koska ulkona on nyt pilvistä. Ihan hirveen nälkä, mun on pakko saada nyt heti jotain ruokaa. Tää on niin perus mun ruoanlaittoa, että mä siis heitän aina vaan pannulle kaiken, mitä mun jääkaapista löytyy. Yleensä jos kyseessä on vaan kasviksi tai tähänkin esim. Vois heittää jotain kanaa, niin ei siitä tuu pahaa. Tai silleen, että en mä tiedä, jos mä sit vaan oon tosi semmonen, että mä en oo niin nirso minkään asian suhteen, mutta silleen, tässäkin on nyt kikherneit, paprikaa, keitettyä perunoita, mitä mä tein pari päivää sitten, joten ne oli pakko syödä loppuun. Sitten mä heitän punaista pestoa, tomaattia ja sitten mä vielä laitan porkkanaa siihen. Niin joo. En tiedä, söisitkö sä, mutta mä rakastan tällaista ruokaa. Mä syön nyt napsaa ja sen jälkeen mun pitää kuvata yksi yhteistyö. Ja sit mä alan laittautua iltaa varten, koska tänään mä oon näkemässä kahta kaveria täältä Pariisista. Me mennään drinksuille The Sinner-nimiseen hotelliin. Mä en ollut siellä aikaisemmin, niin tosi kiva nähdä se. Ja sit mun toinen kaveri, joka asuu siis eri maassa, tai siis suomalainen, joka asuu Sveitsissä, laitti mulle viesti, että se tulee tänään extempore 9 yöksi Pariisiin. Niin me ollaan nyt viestitelty vähän, että jos ehittäis senkin kanssa treffata tänä illalla. Doing any sort of spiritual work, you can see anything about yourself right now. It's super crystal clear. When these are working on, give it your absolute all, and that will be very well rewarded, right? Mä kävin äsken suihkussa, pesin tukan, ja nyt mä oon laittautunut iltaa varten. Mulla on täällä kynttilät päällä. Mä ajattelin, että mä voisin tässä välissä, kun mä oon laittanut tyyliin tukan, käydä ostaa itselleni vähän skumppaa kaupasta. Koska miksi tehdä asioita tylsästi, kun niitä voi tehdä myös kivasti? Tää on yksi juttu, mitä mä oon yrittänyt niin kun tuoda mun elämään enemmän, että tavallaan romanttisoi arkea ja kaikkea, mitä vaan voi. Jos mä voisin laittautua tässä kattovalat päällä ilman musiikkia, ei kynttilöitä, ei skumppaa, niin mulla olisi aivan eri fiilis, kun mä pääsen ovesta ulos. Ja pahimmassa tapauksessa mulla ei edes olisi fiilistä lähteä ulos, koska se on ollut viime aikoina ongelmana, että mulla on tosi vaikea motivoida itteeni tekemään mitään muuta kuin vaan olla niin kuin himassa. Joten sen takia niin tänään on ostanut kukkia ja aion juoda yksin skuppaa täällä himassa ennen lähtöä. Tadaa! Nyt on meikki valmis. Mä oon samalla kuvannut tässä TikTokiin videota, niin jos haluatte tietää, mitä tuotteita käytän sun muuta, niin voitte käydä sieltä katsoa. Nyt mulla tuli äsken mun Uber Eats-tilaus, ja mä tilasin nyt tosiaan tänne vähän proseccoa, juustoa ja tällaisia crackersejä, niin nyt mä nautin näistä. Nyt korkataan mun elämä täällä Pariisissa. Season 2. Saa nähdä, mitä kaikkea tää elämänjakso tuo tullessaan. Apua, mua pelottaa aina niin paljon tää... Ei, saakeli! Jos ei skumppa kuohu yli, niin onko se en skumppaa? Okei, mä tajusin, että mulla ei oo edes skumppalaseja täällä, joten
Viinilasilla mennään. Tempprikaato. Mulla ei ole hirveästi aikaa, niin täytyy juoda ripeästi. Cheers. Oikeesti siis, jos mulla on näin hyvä energia ja mä oon näin iloinen tän illan, niin en voi lupaa, että mä en silti päädy johonkin vähän tanssimaan, koska siis mä rakastan tanssimista, kun menee ulos, mutta mä en tykkää siitä kaikesta muusta. No. Ihan sikahyviä olivia, mä ostin Lidlistä. Dress of the night! Tää on yksi mun lemppareista, tämmönen punainen. Tää näyttää ihan hirveän väri sieltä kamerassa, mutta oikeesti tää on kiva värinen. Ja mä sain tästä ihan sikana kysymyksiä, kun mä käytin tätä Lontoossa. Ja siis tää on Primarkista. Voitteko uskoa? Rita Oran collectioni. Mä menin siis Primarkiin ostamaan alusvaatteita. Mä aina ostan sieltä kaikki mun alkarit ja sukat. Ja myös esimerkiksi tää aamutakki, josta mä saan paljon kysymyksiä, on sieltä. Ja sit mä näin tän, kun mä olin matkalla jo ulos kaupasta. Mä olin jo ostanut mun ostokset. Ja mä olin silleen, okei, mikä tää on? Koska mä oon nimenomaan etsinyt tällaista punaista mekkoa, jossa on kaikki hapsuja ja semmonen tosi niin kuin romanttinen ja naisellinen. Ja sit mun oli pakko kokeilla, ja tää oli ihan täydellinen, ja mä ostin tän myös toppina. Eli semmonen lyhyempi versio, niin oon käyttänyt sitä kanssa. Hitto. Tää on ainoa syy, mihin tarvis miestä elämässä. Kaiken muun mä osaan tehdä itse. Maksaa itse, ostaa itse, selvittää itse, rakentaa itse. Mutta näitä nappeja ja vetskareita täältä selästä, niin hitto. Noniin, menikö? Yes. Noniin, ei siihenkään tarvinnut miestä. Okei, apua, mä tilasin sekunti sit taksin ja se on jo tuossa ulkona. Miksi mä sössytän? Mä oon ottanut 2 lasia viiniä, mun ei pitäisi vielä olla humalassa. Anyway, tässä on lopullinen lukki. Laitan hiukset tälleen puoliksi ylös kiharsin. Tässä on tää mekko ja sit tällaiset sukkikset ja And Other Stories korkkarit. Joten let's go and have some fun! Apua, tää pitää juuri loppua. Huhu, oli kyllä hyvää prosekkoa. No niin, tää säästetään huomiselle tai viimeistään ylihuomiselle, koska mun kaveri Elinora Lontoosta on tulossa tänne huomenna muotiviikoille. Ja mä oon ihan sata varma, että se haluaa mennä juhliin, niin yes. Bonsoir. Bonsoir. Linda? Yes. Nyt ollaan lokaatiossa. Otin espresso martini. Tää on ihan sikakivan näköinen paikka. Mä en ole aikaisemmin ollut täällä. Tuolla on ravintola ja täällä on baari. Voinko mä kuvaa meidän cheersin? Cheers! Yeah. It's for men? Is this a for common men? Or for men? Because it's very sore. Okay, tässä lukee Inva. Ei, toi ei toimita. Okei, ihan super hauskaa. Me ollaan oltu täällä ehkä noin tunti. Tuuli, mun ihana ystävä, joka asuu Sveitsissä, mä selitin varmaan 4 vuotta, on täällä, se oli Lontoossa, ja sit se extempore tuli nyt Pariisiin, ja nyt tänään, niin näyttää vähän siltä, että mulla olisi energiaa olla pidempään kuin vaan muutamalla drinkillä tässä, koska mä oon niin iloinen, että pääsen vihdoinkin niin kun jotenkin sille näkee kaikki ihan niitä tyyppejä, tekee kivoja asioita, ja rentoutuu ja pitää hauskaa ja näin, niin joo, meillä on ollut tosi hauskaa tähän mennessä. Meidän 3. kaveri Valeria on tulossa vielä kohta, niin sit jatketaan nelisteen iltaan.
mutta iso suositus tälle paikalle. Tää on oikeesti ihan super kiva sisältö. Täällä on hyvä musiikki, tässä on live DJ, hyvät drinkit. Ja tää on lähellä, missä mä asun. Normaalisti kaikki on silleen ihan sikakaukana, että mulla menee joku puoli tuntia. Niin tänne mulla kesti 10 minuuttia. Okei, onkohan toi meidän taksi? Vai toi? Varmaan toi. Ootapas. F-A. Ei, toi on G-L. F-A. Joo. Mä heräsin tämän yönä. Mä menen eteen, koska meitä on niin monta. Se oli ihan hirveetä. Siis mä olin sairaalassa niin monta yötä. Ja siis ihan, kukaan ei osannut selittää mulle, niin kuin mitä tapahtuu. Mm. Let's go sisälle. Ei, ota, nyt tää on väärinpäin. Väärinpäin, noin. Noniin. Bonsoir. Merci. No niin, lempparipaikassa Bristolissa. Eli suosittelemme, jos haluaa tulla drinksuille tänne. Mä haluaisin vielä kuulee. Mutta olette semmosia niinku huippumallipituisia. Joo. Siis sori, mutta olette... Isoin insecurity. Joo, joo. Okay, so the deal here is that we go first to Julia. Smackdown. Smackdown. Siis paras hetki illasta. 3.56. Oh, tuli himaa 15 minuuttia sitten. Ja nyt mä sain mun pizzan. Oh my god! Siis Pizza Hutin pizzat on niin hyviä, mutta ne on niin ylihintaisista. Mä maksoin 23 euroa tästä äsken. Oh my god, kui hyvää! Okei, mä en nyt haluaisi joutua enää vloggaa tähän aikaan yöstä, kun mä oon niinku todellakin mun omalla vapaa-ajalla ja kännissä. Niin, hei hei! Kiitos kun katsoit tätä videon. Palaan taas Tervon videon parissa. Muistakaa tekin nauttia elämästä.